Näin lähtee mikkeliläisten vasta iskuja. Hyvin tulee Vähätalo siitä keskustasta. Vähätalo, loistava peli, mutta onpa kaunis torjunta Henrik Haukelandilla. Siinä on välittömästi Jukureilla. Ottelun alkuun 1,5 minuutin kohdalla Nestori lähteellä. Loistopaikka. Petrus Palmo. TPS pääsee pyörittämään ykköskenttänsä voimineen. Palmo jättää kiekko Filppulalla. Filppula, loistava peli ja siinä on Heikkisen paikka. Seuraava tykki tulee ja nyt se Ekestä oli Olssonin kanuna. Uppoaa sinne maaliin. Ja TPS pitkästä aikaa onnistuu maalin teossa. Lähes kaksi kokonaista ottelua siinä menee ennen kuin verkko heiluu vastustajan selän takana. Ekestol Jusson piiskaa mailalta oikein kunnon tykin. Näin ruotsalaispakki kuulutetaan maalintekijäksi. Jukurit sitten hakee välitöntä kuittia siellä. Ja kyllä vain Heikkinen ja Filppula katsikko sieltä. Syöttöpisteet tuohon maaliin saa. Nyt sitten jälleen TPS:n hyökkäys. Olla Palve tulee alueelle. Palve. Laukaus tulee ja seuraava maali on tosiasia. Siinä ei montaa sekuntia mene, kun TPS menee 2-0 johtoon. Ja näin välittömästi Olla Palvekin, jolla hiljasta on ollut viime aikoina, onnistuu seuraavasta hyökkäyksestä. Rajaniemi yllätetty. Puolen minuutin sisään toista kertaa. Kauden 13 maali ja TPS johtaa 2-0. Sanoiko siinä, että vähän niin ja näin on. Tänään on ollut tuomarityöskentely. Nyt on Jukureilla hyvä paikka siinä maalin edustalla. Suhonen laukoo vielä uudestaan sinne ruuhkaan. Siinä on paikka. Ei saa kuitenkaan laukausta maalia kohti. Ja aikamoiseksi sohimiseksi menee Partanen. Anteeksi, tietysti Asplund pääsee paikkaan uudestaan. Turo Asplund laukoo Jukurit maalin päähän. Asplund loistava kuti takakulmaan. Hieno Janne Tavin esityö. Ja Jukurit tulee maalin päähän. Jyp Kasvatin kauden 9. osuma. Ja näin Jukurit 1-2. Ja näin TPS saa sinne pientä pyöritystä. Jukuri päätyyn. Jack Pudis hyvin tulee tuon oman irtokiekkonsa perään. Nieminen, Pudis ja nyt aukeaa Elmeri Eroselle paikka. Eronen hakee vielä syöttöä Pudisin paikkaan. Kiekko käy maalissa vai eikö käy? Aivan siinä näkisin, että kiekko saattoi kyllä mennä viivan yli. Ja tästä saadaan hidastus pyörimään. Jack Pudis, Elmeri Eronen ja sitten Pudisin laukaus. Joo, se on aivan siinä ja siinä. Kyllä se on sisällä. TPS tulee siirtymään tässä 3-1 johtoon. Roine. Täältä tulee avaus. Ja lopulta siihen Flink tulee hyvin vaihtoaitiosta. Flink pääsee laukomaan. Kiekko jää siihen. Ja siinä on loistava paikka. Onpa hieno torjunta. Henrik Haukelandilla tärkeä torjunta norjalaisvahdilla. Tässä nähdään vielä uudestaan Flink. Ja siinä on sitten Partasen se 100. Se on aika lailla lähellä. On kyllä maakinen torjunta. Henrik Haukelandilla ei ole mikään huono yritys Mika Partaseltakaan. On loistava torjunta. Vielä tulee Vähätalo-alueelle. Yksi paikka tässä ainakin Jukureille vielä ehtii rakentua. Marko Flink pelaa viivaa Partaselle. Partanen nyt tähän kiekko polttaa siinä lavassa. TPS pääsee väliin. Pääsee keskialueelle Björkstrand. Hänelle kyllä tämän osuman suo. Patrik Björkstrand on pelannut todella hienon ottelun tänään. Ja kruunaa tuon iltansa sitten lopulta. Tyhjään maaliin osumalla TPS siirtyy 4-1 johtoon ja tulee tämän ottelun voittamaan. Katkaisee 5 ottelun mittaisen tappioputkensa. Se on tanskalaisille kauden 8. osuma. Näin summeri soi ja TPS ottaa todella vapauttavan voiton. Sen kyllä näkee pelaajien tuuletuksista. Jonne Virtanen kädet pystyssä siellä summerin jälkeen kyllä tekee hyvää ja ilmeet ovat, jos voisin sanoa, niin aika lailla helpottuneen näköisiä.